Ja tervetuloa tämän päivän toiselle tunnille. Ja me ollaan saatu Hannen kanssa tänne studioon tämän tunnin alkuun vähän erilaisempaa vierasta. Welcome Roy from all the way in New Zealand. Hey. And now Robert. Yeah, sure. From France. From France. Yeah. Okay, so that's very international. Sure. Yeah. So Roy, how did you end up here in Tampere with the Now Robot? Depends on how far back we're talking. So I'm studying in Hamps Valkirkossi campus, which is pretty close by. So in terms of how I got here today, I got in a car and drove here. But I mean, how I got from New Zealand is a bit of a longer story. Yeah. Well, how did you end up from New Zealand to here? Like, I shouldn't have invited you to ask that question. you just did. Yeah, my bad. So when I was a teenager, I thought it would be a nice idea to, instead of living in the middle of an ocean, because, you know, the nearest place is Australia, and then after that it's like Indonesia, and, you know, not a lot of stuff around. I thought maybe living in Europe would be a nice idea. So I moved to England and finished my school there. And then after that I thought, where can I study in Europe? And so I had to look around and I spent a year, you know, deciding where to go and traveled around a little bit. And I really liked Finland. A lot of people find it hard to believe, but I don't know, Finland's a nice place. And what is your history with the Now Robot? So I met this, actually I think I maybe met like one of his brothers or something about a year ago, where at a different campus they had one just, oh hey, we have these social robots and we're interested in doing some projects with them. Then maybe about 6 months ago, my Ante Aimo, who's the head of the automation and engineering degree, asked if I wanted to like do a project with him, and we were in charge of making a program for kindergartners, like Paivakoti people, which had like healthy learning and healthy eating as the central goal. And so we made like a Simon Says, Kapteeni Kaske kind of thing, and like a food recognition thing. So yeah, that's how it started. And then the last 6 months have just been kind of events like this, but also a few other projects. So the point is for the robot, you know, be social help. Something like that. Yeah. And that's been with the kindergarten children now, and maybe now with the little grown ones more. Yeah. Obviously, a 6-year-old is a lot different to a 16-year-old. And a 16-year-old interested in going to HUMP, maybe, or for an engineering degree specifically, is going to have a different type of interest in the robot, if that makes sense. Because like, yeah, we can make them do like a funny little dance and stuff like that, and that's fun, but maybe you want to know how it works or how to program it, or make him do something yourself. Well, he looks, or she, or robot looks. Yeah, exactly. Whatever you want to say or tell. Looks cute. What Now Robot can do? So, can you show us? Yeah, essentially what he can do is determined by what we've programmed him to do. And at the moment, he can sit down and stand up, say a few words, do a couple different dances, and walk forward. However, we didn't test this before it went live, and he's not very good on that kind of material. Yeah. So he might fall over if you want to see, but we can try. But we shall be brave. Yeah, so this is him standing up. Whoa. Yeah. Not bad. Made it. If you want. Actually, we can have him talk to you now if you want. Hei. Minun nimeni on Herra Robotti. Hauska nähdä. Mitä sinulle kuuluu? No, mulle kuului ihan äärimmäisen hyvää. Kiitos kysymästä. Oli tosi mukava, että kysyit. Kiva kuulla. Minullakin on ollut mukava päivä täällä taipajassa. Oh, really good, really good. Yeah. Roy, thank you so much. This has been very interesting. And if you want to see him, her, to dance, Now Robot, go check it out there, Hamp.
place and we go forward. Ei oo, me mennään eteenpäin. I cool. forgot to switch. Ollaan täällä E-hallissa kokkikisan edustalla. Mä oon Maria Suksi ja mulla on tässä haastateltavana päätuomari Juha Rissanen. Hei! Hei! Mitäs täällä kilpailussa nyt tapahtuu? Meillä on viimeinen kilpailuosio, eli yllätystehtävä. Ja kilpailijat joutuu valmistelemaan klassillisen kalaruuan. Onko täällä ollut niin kuin monta erilaista tehtävää kisan aikana? Kyllä. Ensimmäisenä päivänä oli kirjallinen. Toisena päivänä oli kahden ruokalajin menu, eli pääruoka ja jälkiruoka, minkä sai etukäteen suunnitella. Ja sitten eilen oli katuruoka fast food -tehtävä, mikä oli kasvis. Mikä kisassa on haastavaa tuomaroinnissa? Tuomaroinnissa oikeastaan on haastavinta se, että on aika tasainen kilpailu, kilpailijat on tasaisia, eli että pystyy laittamaan ne erot järjestykseen, missä kilpailijat sitten tekee virheitä tai suorittaa toistaan paremmin. Että se on se vaikein tehtävä laittaa järjestykseen. Mikä on kilpailijan vaikein tehtävä? Kilpailijan vaikein tehtävä on se, että hän pystyy asennoitumaan kilpailutilanteeseen. Koska tässä on paljon hälinää ympärillä, on arvioivia tuomareita, katsojia ja paljon meteliä. Pystyy keskittymään siihen omaan suoritukseen. Mitä kaikkea tekee ravintolakokki? Ravintolakokki periaatteessa se valmistaa ravintolan ruuat, esivalmistelee, laittaa ne esiin ja toimii banketissa ja osassa ravintoloissa myös tarjoilee tänä päivänä annokset pöytiin ja käy esittelemässä. Se on erittäin tärkeä taito tänä päivänä kokille, että hän osaa puhua ja näyttää ja kertoa ihmisille, millaista ruoka on. Millaisia työllisyysnäkymiä on ravintolakokeilla? Kaikki viedään, ketkä valmistuu. Niillä on kova kysyntä. Onko siinä sesonkeja? No, kesäsesonki ja joulusesonki. Millaisia työvuoroja on yleensä? Miten työajat painottuu? Se riippuu vähän, että minkä tyyppiseen ravintolaan menee. Jos menee niin sanottu fine dining -ravintolaan, silloin työvuorot on yleensä 6 päivää viikossa. Aloitetaan aamu 8, lopetetaan illalla 11. Ja sitten jos menee niin sanottu ketjuravintolaan, tuollaiseen kasuaali- ja tavalliseen, niin siellä sitten tehdään vuoroja 8-4 ja 4-12 tai 4-11. Miten kun tuomaroitte, niin katseletteko aina selän takana, mitä joku tekee vai kiertelette? Ja lähinnä siinähän meillä on niin kuin kaksi ryhmää. On makuryhmä, mikä maistelee ja katsoo, että miltä annokset näyttävät ja tutkii rakenteet. Ja sitten on tekniikkatuomarit, mitkä pistävät kaiken ylös, mitä keittiössä tapahtuu. Mitä osaamista nämä tehtävät vaatii? Nämä on sellaista perustasoa, mitä on ravintolakoulussa opetetaan. Vähän ehkä sinne yläkanttiin sijoittuu osittain tehtävät ja muutamat raaka-aineet on ehkä haastavia, varsinkin ensimmäisen päivän jälkiruokatehtävässä, kun oli mansikkasuklaata ja tuote piti olla täysin vegaaninen. Että ne, siinä vaatii jonkun verran suunnittelutaitoja ja kokeilemista ja miettimistä. Nykyään vegaanisuus on varmaan isompi osa myös ruoanlaittoa. Joo, sit puhutaan paljon, mutta ei se vielä niin suuri niin ole, että se kyllä niin kuin sitten jää siellä ravintoloissa vielä sinne aika taakse, että siihen ei keskitytä. Mutta nehän lisääntyy koko ajan vuosittain ja vuosittain aletaan tekemään ravintolat enemmän vegaanisia annoksia. Minkä tyyppiselle henkilölle tämä ammattiala sopii? Tämä sopii oikeastaan sellainen, kuka on ADHD. Hän pystyy niin kuin koko ajan liikkuu ja heiluu joka suuntaan ja kädet ja jalat liikkuu. Onko tämä kuinka fyysinen laji? Vaatii tänä päivänä erittäin kovaa kuntoa. Päivät on pitkiä, seisotaan kuumaa, työasennot on vaikeita, ilmastointi pauhaa ja paljon sattuu vahinkojakin myös, jos ei ole tarkkana. Oletteko monta kertaa ollut taitajissa mukana?
Tämä on toinen kerta, kun mä oon päätuomari, mutta mä oon ollut semeissä mukana ja sitten muutaman kerran finaalissa niin normaalituomarina. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos. Ja sitten saamme täältä toisen haastateltavan. Hei! Ja täällä on Julia Mäntylä, on katerinkokkipuolelta tuomari. Mitä tekee katerinkokki? No, katerinkokin työ on aika monipuolista. Nyt se on, moni mieltää sen, ja se ennen olikin suurtalouskokki lajinakin tässä nimellä. Ja se vaihdettiin, koska se on aika, se on sit niinku isommille määrille vielä. Ja tää on niin monipuolinen ala. Ja on kokousjuttuja ja juhlia ja kaikkea, niin tää on ehkä enemmän sen lajin sitten niinku, tai sen ammatin laji. Juhlia ja kaikkea tällaista. Mitä minkälaista pikkutarkkuutta tää työ vaatii? No, tämä vaatii siinä mielessä tosi tarkkaa esimerkiksi matemaattista osaamista, koska saattaa olla kyse isoista määristä, niin pitää osata laskea. Reseptiikan tekeminen on tarkka ja niin kuin se, että se on tehty hyvin, niin auttaa sitten paljon sitä käytännön työtä. Oliko kilpailussa jotain oman reseptin tekemisiä? Joo. Tänä vuonna meidän lajin kilpailijat suunnitteli pääruualle, eilen toteutettavalle lounaalle, niin itse kastikkeen, haukimurekkeelle ja sitten kaksi lämmintä lisuketta. Joo. Minkä koet haastavana tuomaroinnissa? No, varmaan tässä tuomaroinnissa ja tässä tilanteessa se on hankalinta se, että kun tässä 7-8 keittiössä samaan aikaan tapahtuu, niin että silmät olisi vähän niin kuin joka paikassa koko ajan. Että kyllä se on, ja se, että huomaa kaiken. Ja tietenkin tasapuolisuus, sitä se pitää olla hallussani. Oletko itse opettajana alalla? En ole. Mä oon työelämän edustajana täällä ja sellainen hauska fakta, mä oon itse kisannut, niin mä osaan ehkä, mulla sellainen, osaan suhtautua vähän eri tavalla ehkä kuin sitten sellaiset tuomarit, jotka ei ole itse kisannut. Vähän eri tavalla. Osaa vähän asettua toisten housuihin niin sanotusti. Kyllä, tiedän miltä heistä tuntuu. Mitä kilpailijat nyt tekee? No, nyt tässä on menossa ravintolakokkilaji. Et me oltiin aamulla catering kokkilaji tuossa. Siinä oli sellainen aamiaisen valmistaminen. Ja sitten tuli vielä yllätystehtävänä vegaaniannoksen valmistaminen. Se on iso juttu ja erikoisruokavalioiden osaaminen on tosi, tosi tärkeää tällä hetkellä. Onko teillä monta erilaista ruokatehtävää? Kokonaisuutena tässä kisassa. Joo. Tiistaina aloitettiin sillä, tai maanantai oli suunnittelupäivä. Tiistaina oli sellainen iltapala catering juttu. Vähän niin kuin menisi johonkin juhliin tai virkistyspäivään tai johonkin, ruokatarjoilut sitten sinne paikan päälle kuljetettuna. Sitten eilen oli lounasruoka, salaatit, lämpöiset ruuat, jälkkärit. Ja sitten tänään oli sellainen aamiais, vähän niin kuin just kokoustarjoilutyyppinen ratkaisu, smoothiet, tuore puuroa, sellaista. Minkälaisia töitä katerinkokki tekee? Tällä alalla kyllä niin kuin monipuolisuus on se ihana juttu. Ihan laidasta laitaan, just juhlapalvelu, kokouspuoli, koulut, monenlaista. Minkälaisia työaikoja on catering-kokilla? No, se riippuu niin paljon siitä, että minkälaisessa työpaikassa on. Juhlat painottuu tietenkin viikonloppuun ja iltaan. Kokoukset sitten taas ehkä aamupäiviin, kouluruuat, tällaiset sitten taas aamuun. Tai koko päivä, jos on kotihuoltoa tai viedään asiakkaille ruokaa kotiin. Ihan laita. Millaisia työllisyysnäkymiä catering kokilla? No, töitähän riittää. Ja se onkin ehkä sellainen, että voi että kun ihanaa, kun saadaan uusia tekijöitä alalle ja oppilaita valmistuu, niin saadaan lisää käsiä tälle alalle. Niitä tarvitaan. Ala on varmaan fyysinen, seistään jaloilla ja tehdään käsillä. Kyllä, mutta se on ihanaa. Koskaan ei ole työpäivän jälkeen sellainen olo, että jäisi miettimään sitä, että tuliko tänään tehtyä jotain, koska kyllä tämä on fyysinen, mutta on mukavaa. Ei kerkeä miettiä, että mitä tekisi tai... Onko alalla käytännössä paljon sitä, että saa itse kehitellä reseptejä? No, sekin riippuu tosi paljon, missä on, minkälaisessa paikassa on töissä ja tietenkin minkälaisessa asemassa. Että sitten... Niin, vaihtelee. Joo, kiitos paljon haastattelusta ja yes. Hetken tässä varmaan vielä kuvaamme taustoja ja sitten menemme katsomaan, mitä studiossa tapahtuu.
kiitokset Marjalle ja tervetuloa takaisin studioon. Äsken tosiaan meillä oli vieras robotin kanssa, Roy Now-robotin kanssa. Siinä tosiaan Hamkin pisteeltä täältä oli löydetty sellainen robotti. Royn tarina oli lyhyesti sellainen, että hän on uudesta Seelannista tullut Eurooppaan. Halusi päästä sieltä meren keskeltä vähän tänne ihmisten ilmoille opiskelemaan ja näin pienten teiden kautta on päätynyt sitten tänään tänne. Robotista sen verran, että sillä kokeilla haetaan vähän, että mihinkä kaikkialle sillä voisi olla hyötyä. On kokeiltu muun muassa lastentarhassa heidän auttamisessa. Ja tosiaan pieni keskustelukin ehdittiin Now-robotin kanssa höpöttelemään. Mutta nyt tosiaan studio ja studiovieraisiin. Me ollaan saatu tänne sohvalle CAD-suunnittelusta. Timo Heikkilä, tervetuloa. Joo, kiitos. Ja painotuotteen suunnittelusta Johanna Veijänen, tervetuloa. Kiitos. Mitäs tänään on viimeinen taiteen ja kilpailupäivä? Millaisilla tunnelmilla te olette, Johanna? Ihan hyvillä. Meillä on aika hienoja tekijöitä tuolla monta. Ja ne on aika innokkaasti tehnyt ja meillä on ollut ajatuksena, että ollaan vähän niin kuin oikeasti työelämä hengessä tehdään töitä, niin ne on sitten hoksannut tämän meidän ympäristöä ja ne tekee sitten ihan reippaasti koko ajan. Ja hyvällä hengellä. Joo, sama täällä, että kun kovalla hengellä tehdään ja kyllä näkee, että on ammattilaisia joukossamme mukana. Ja siellä meillä on yksi vieraskin Venäjältä tullut, M5. Sitä antaa vähän osviittaa näille nuoremmille. Kyllä. Millaisia paineita te olette nähneet, kun ollaan kuitenkin kisatilanteessa, että miten se on vaikuttanut näihin opiskelijoihin ja ammattitilta tekemiseen? No en mä tiedä oikeastaan. Kyllä ne, kun tässä on vuosia pyörinyt kumminkin, niin joillakinhan se vaikuttaa, että ollaan semifinaaleissa, siellä mennään loistavasti. Sitten tulee tämä kisapaine, yleisö jo kattoo, niin se aiheuttaa tietynlaista. Että jollekin se toimii kisa-aikana, joku parantaa suoritusta, joku taas heikkenee. Joo. Sama meilläkin, että näkee, että joku on kisannut vähän enemmän, niin ne vaan rupeaa suoraan tekemään töitä, eikä siinä sitten mietitä kauheasti muuta. Ja ne keskittyy tosi hyvin, että kuulokkeet korvilla, niin ne tekee töitä. Niin, joo, ne pystyy sulkemaan niin, sitten tämän niin kuin muun ympäristön. Niin. Ja kyllä ne sanoo, että niitä jännittää, mutta ei se sillä lailla näy suoranaisesti kauheasti siihen. Timo, mitä CAD-suunnittelu tarkoittaa? No se on itse asiassa tietokoneavusteista piirtämistä, mutta tänä päivänä voisi sanoa jo mallintamista. Eli mennään tuonne kolmeulotteiseen maailmaan ja sieltä tehdään sitten mallit ja sitten myös nämä piirustukset. Millaisia kilpailutehtäviä teillä on tänä vuonna ollut? Kerran vaikka Johanna. Joo, me aloitettiin semmoisella lämmittelytehtävällä, tehtiin T-paitasuunnitelmaa Apulannalle. Ja se oli tuommoinen Backstage Rock Shop, joka sitten fanituotteita tekee. Apulanta oli sitten tämä yhtiö, jolle tehtiin T-paitaa. Sitten meillä on ollut pakkaussuunnittelu, tehty Ylöjärven suklaatilalle pakkausta. Ja sitten on ollut valokuvasta, missä kuvataan tämä pakkaus. Ja nyt tehdään parasta aikaa somemainosta tästä pakkauksesta, tavallaan sellaista kampanjaa luokkaretki suklaalle. Ja sitten on vielä aineistotarkistustehtävä ja sitten ollaan tehty vielä henkilöstövälitysfirmalle Smileille on tehty sitten esitettä. Eli todella monipuolinen tehtävänanto. Ja on ollut tosi kiva saada nämä yritykset mukaan. Meillä on aamulla alkanut niin kuin oikeassa töissä, niin briefauksella yrityksen edustajat on tullut ja kertonut, että mikä heidän ajatukset. Ja se on niin kuin ollut semmoinen työpäivä käytännössä noille kilpailijoille. Onko nämä yritysyhteistyökumppanit löytynyt helposti? No joo, itse asiassa aika helposti sitten, että kaikki lähtee näihin hulluihin ideoihin mukaan tosi hyvin. Niin tuntee ihmisiä, niin sitten on ollut helppo niitä haastaa mukaan. Aivan. Entäs sieltä? Joo, meillä on vaan semmoinen, että meillä oli aluksi semmoinen 3D-kappale, mitä me lähdettiin sitten mukaan niin AutoCADillä ihan 2D-piirustukseksi. Sitten oli tämmöinen 3D-puolen tehtävä, missä me tehtiin periaatteessa animaatiot, sitten tuli 3D-tulostus siihen mukaan, eli se oli aika laaja tehtävä. Sitten tuli tämmöinen vähän pienempi 3D-tehtävä, sitten on tänään on semmoinen, mikä on valmiina 3D-tulostettu, ja ne mittaavat ja tekevät siitä sitten tarvittavat piirustukset. Onko tämä 3D-tulostus ollut nyt monena vuonna kilpailuleina? Tämä on ensimmäinen vuosi. Eli nyt otettiin ensimmäisenä kertaa niin tämä koko tehtävänä, ja mä aloitan, tulevaisuudessa tulee vaan kasvaa. Eli siinä voi sitten ehkä tulee tämä 3D-skannaus tulee myös mukaan pistepilvien käyttö. Eli tämä alkaa mennä pikkuhiljaa pisemmällä ja pisemmällä. Miten sä koet, että se muuttaa kisan luonnetta?
kyllä se muuttaa sitä. Eli se menee laajemmaksi, mutta se on vain, että mistä me pistetään se raja. Että se on se ongelma tässä hommassa. Niin, että onko se rajan pistäminen toisaalta ongelma vai onko se mahdollisuus? Niin kuin no se on mahdollisuus, että miettii tämmöistä, kun mennään rakennusmaailmaa, niin siellä tehdään esimerkiksi helikopterilla, jos kannataan malleja, otetaan satelliitit mukaan siihen, saadaan paikannettu, saadaan valmiit muodot. Eli mietitään jotain 1800-luvun taloja, niistä ei välttämättä ole kuvia. Me saadaan sieltä hyödynnettyä tämä, sitten muutetaan digitaaliseen muotoon, tehdään tarvittavat piirustukset, helpottaa sitä. Niin kuinka pitkälle 3D-tulostuksen kanssa voi mennä oikeastaan? No kyllähän ne tällä hetkellä jo tekee, sanotaan, rakennuksia jo. Eli siellä on robotit, hoitaa esimerkiksi raudatukset ikkunan paikalle, mutta kaikki muu tehdään sitten tulostamalla. Eli muodot on vapaata, eli ei ole enää, että kantti kertaa kantti, vaan se voi olla pyöri. Johanna, mites teidän pisteellä ja ammatissa on kehitys kehittynyt? No kovaa vauhtia, siis ei voi opettajanakaan samalla aineistolla nykypäivänä vetää, että kyllä se on, joka koko ajan media-ala kehittyy, liikkuva kuva, ohjelmistot kehittyy koko ajan ja tavallaan asiakkaatkin osaa jo vaatia ja toivoa sitten, että mitä kaikkea voi olla ja mä sanoinkin tuossa aikaisemmin, että CADikin on sellaista, mitä jo vähän meidän opiskelijoilta ja alalla olevaltakin vähän jo tarvitaan, että 3D-mallintaminen tulee myös ehkä meidänkin puolelle vähän sen. Puhuttiin jopa ensi vuoden kisoihin, että miten jos olisi drone-kuvausta meillä yhtenä kuvaustehtävänä, mutta nämä on näitä tämmöisiä hulluja ideoita, että ala kehittyy tosi paljon, monenlaista osaamista pitää. Ja kun mietitään näitä just täällä helikopterin maailmalla, kun kuvataan pistepilvi, se on digikuva, mitä he voivat sitten tehdä. Eli mä varmaan yhdistyy moni ala keskenään. Niin, tässä on ollutkin sohvalla itse asiassa puhetta siitä, että koko ajan monipuolistuu enemmän ja aloja yhdistyy. Joo, kyllä. Sama kuin media-alan, niin meillä on media-alan ja kuvallisuuden ilmaisun opetussuunnitelma syksyllä, että siellä on tosi laaja-alaisesti opetetaan, mitä käydään läpi. Että se ei ole vaan enää tiettyä tehdä painopintaa vaan printtiin, vaan siellä tehdään somea ja lisättyä todellisuuttakin jo aika paljon näihin tuotteisiin. Että se on aika hurjaa osaamista, mutta toista pitää muistaa, että opiskellaan vasta perustutkintoa, että se välillä hämärtyy vähän itsellä ja opiskelijoilla ja kisaajillakin, että mikä sitten on se raja. Sitten kun miettii meilläkin, niin alkaa tulla tämä virtuaalimaailma, HoloLens-lasit, VR-lasit. Eli siellä tulee mallit suoraan niin kuin näkökenttä ja periaatteessa pystytään jotenkin, mitä mä oon kuullut näitä arkkitehtitoimistoilta, niin voidaan käydä kauppaa jonkun ihan muussa maassa, kypen välityksellä. Pystytään katsomaan malli, onko tämä hyvä. Eli kävellään pitkin siellä huoneita. Katsotaan, onko tämä hyvä. Ja ne on aika hurjaa jo. Kuulostaa kyllä hurjalta. Ja varmasti tämän kehittymisen myötä se ydinosaaminen nousee koko ajan enemmän jalustalle. Tavallaan ne tekemiset sitten vähän nojautuu sinne robotiikkaan enemmän. No kyllä se automaatio tulee väkisinkin. Eli robotiikka on siinä mukana, älyteknologia tulee siihen mukaan ja kyllä se aikamoista on. Perusosaamista se ei muuta miksikään. Joo, ei. Eli se pitää aina hantlata ja sitten sen jälkeen ruvetaan viemään sitä ylemmäs. Sama meidänkin alalla, että se perusteet pitää olla hallinnassa ennen kuin voi mennä eteenpäin. Että kyllä ne perusasiat pitää käydä huolellisesti läpi ja osata ne ennen kuin voi ruveta sooloilemaan sitten kaikessa. Mistä sitten opiskelijasta huomaa, että hänellä on edellytyksiä pärjätä tällä alalla? No kyllä sen oikeastaan näkee jo ensimmäisenä viikkoina. Että mutta se on kaikista tärkeintä, että on se asenne kohdallaan. Kyllä me hoidetaan lopulta. Motivaatio, se on se, että se tulee itsestä. Tahtotila voisi olla ehkä se, mitä pitää olla opiskelijana. Entä mitä odotuksia tosiaan viimeistä päivää viedään tänään torstaina? Monta päivää tässä jo aherrettu, niin millaisia odotuksia teillä on tältä päivältä? No toivottavasti on paljon tyytyväisiä kilpailijoita ja saaneet sen irti itsestä, mitä on halunnut. Hyvä kokemus kaikille ihan, mutta tavallaan kisaajille, että ovat tyytyväisiä siihen, mitä on tehnyt, ja se on ehkä, mitä toivoo. Kiitos paljon haastattelusta, että pääsitte tulemaan paikalla kertomaan. No, kiitos. Kiitos. Ja me jatketaan seuraavaksi ihan toisella aiheella. Siirrymme kohta taas toiselle puolelle messuhallia katsomaan, mitä tapahtuu lasialalla ja infopisteessä. Thank you.
Miten te olette valmistautuneet tähän tapahtumaan? No, me ollaan opiskelijoiden kanssa tehty alustavaa työtä ja kerätty materiaalia. Ja no, sitten meillä opiskelija yksi on tehnyt nämä taitajakisan hienoja palkintoja. Niitä kannattaa käydä katsomassa. Tämä maskotti. Ja itse asiassa tähän on valmistauduttu niin sanotusti vuosikaudet, koska me ollaan ensimmäistä kertaa taitajakisoissa. Ja tämä on tämmöinen harvinainen ammattiala, tämä sisustuslasi, että sitä ei opeteta missään muualla, niin me ei pystytä kilpailemaan. Tai oltaisiin aina voittajia. Joo. Ja meidän lasistudion osalla on ollut lasinpuhalluksen esittely täällä ja laitteiden tuominen tänne ja kunnossapito ja on tarkistettu, että kaikki toimii hyvin ennen kuin on tänne tullut. Mitä täällä on tällä hetkellä tekeillään tällä teidän pisteellä? No, meillä on työnäytöksiä, että tässä on, hiotaan lasia. Sitten valmistaudutaan tekemään niistä tämmöisiä pieniä kuparifoliotekniikalla toteutettuja esineitä. Sitten on kaiverrusta ja lampputekniikkaa. Ja onko lasipuhallusta vielä? Joo, mä voin omasta puolestani kertoa, että siellä on lasipuhaltaja puhaltamassa lasia. Siellä on opiskelijoita, jotka tekee nyt tätä näytöspuhallusta. Onko teillä jonkinlaisia arviointikriteereitä näissä oppilaiden valmiissa töissä? Niitä ei saada täällä valmiiksi, niin kuin meidän töitä. Että tuskin puhallustöissäkään on mitään kriteereitä. Että... Ei, pyritään tekemään niin kuin semmoisia kiinnostavia esineitä mahdollisimman monipuolisilla tekniikoilla, mikä nyt tässä tilanteessa on mahdollista näillä välineillä täällä. Niin, ja semmoisia, jotka kiinnostaa tätä yleisöä, joka täällä on katsomassa. Ja vielä viimeinen kysymys. Minkälaisella fiiliksellä olet täällä? Erittäin hyvällä fiiliksellä. On tosi hieno asia, että lasialla pääsevän esille. Joo, mä oon ensimmäistä kertaa tämmöisessä tapahtumassa ja mä odotin paljon tältä tapahtumalta niin kuin ihan fiilispuolelta. Enkä ole joutunut pettymään ja musta on hienoa, että on näin paljon nuorisoa, jotka kouluttautuu niin kuin omiin ammatteihinsa ja tulee mestareita loppujen lopuksi. Otappa kakku. Kiitos. Mitäs päivän sankarille kuuluu? No! Ootko saanut syödäksesi, kun oot noin kalpea? Jotko ole vieläkään löytänyt omaa asuntoa? Minä voin kyllä ottaa laskussa. Onko sinulla edes poikaystävä tai tyttöystävä? Ystäviä ollenkaan! Muistan, kun itse oli nuori. Et oo yhtään ajatellut tulevaisuuttasi. Tiedätkö edes, mitä aiot opiskella? Tiedän. Tulevaisuus on sinun. Voiomaan koulutuskeskus. Haku päällä. Nyt. Me ollaan täällä nyt messuhallin aulassa. Ketäs meiltä täältä löytyy? No, mä oon Minttu Seppälä. Mä oon tuossa infopisteellä. Miten eilinen taitajapäivä sujui? Hyvin, ainakin aamulla tuli tosi paljon porukkaa ja kaikki meni tosi hyvin. Oliko kävijämäärä odotettu, että tuliko sen verran ihmisiä kuin oli odotettukin? Joo, kyllä. Mitä sun tehtäviin kuuluu täällä infopisteellä? No, tuohon just tulee ihmisiä kyselemään, niin kuin, että missä paikkoja on ja näin, ja opastan sitten oikeisiin paikkoihin ja sitten me jaetaan just näitä tällaisia passeja ja tällaista. Mitä odotat tältä päivältä? No, että tulee paljon ihmisiä ja kaikilla on kivaa. Ja... Onko tähän saakka ilmennyt minkälaisia ongelmia? No, ei oikeastaan, paitsi että nämä passit on kyllä loppunut, että niitä on... Ei olla päästetty antaan enää eilen tai tänään, mutta muuten kaikki on ihan hyvin sujunut. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Kertoisitko, että kuka olet ja mistä tulet? Terve. Mä oon Joonas Korpela. Täältä Tampereelta tulen ja Greenex Oy on edustamani yritys täällä Taitaja 2018 tapahtumassa. Mistä tässä nyt on kyse? Meillä on erilaisia simulaattoreita tuolla ajettavana. Eli siellä pystyy ajamaan esimerkiksi kuorma-autoa tai pyöräkuormaajaa. Onko täällä käynyt paljon ihmisiä ihmettelemässä ja kokeilemassa näitä simulaattoreita?
kyllä meillä on ollut valtava määrä väkeä ja koko ajan jono oikeastaan, että heti ei pääse kukaan ajamaan. Minkälaisia ihmisiä tämä on sitä kiinnostanut eniten, onko jotain ikähaarukkoa tälle? Joo, kyllä nuoria kiinnostaa ihan valtavasti, että miten ne koneet oikein toimii ja miten niitä pitäisi ajaa. Ja toki sitten myös aikuisia tuntuu kiinnostavan ne ajavat nuoret siinä, että se on vähän kaikille jotakin. No niin, minkälaisella fiiliksellä sitä ollaan täällä liikenteessä tänään? No tänään on pääpäivä, että toi, tänään ja huomenna vielä jaksetaan täällä pyörittää tätä showta, niin hyvä tulee. Kiitos. Kiitos. Kuka olet ja mistä tulet? Joo, olen Heini Polamo, viestintäpäällikkö Skallista ja täällä edustan kuljetusala.comia. Minkälaista yhteistyötä te olette täällä tehnyt? Joo, kuljetusala.com on tämmöinen 5 toimijan yhteenliittymä. Et meillä on autoliikenteen työnantajaliitto, ALT, siinä vähän niin kuin vetäjän roolissa. Ja sitten ollaan me SKAL, eli SKAL on kuljetusyrittäjien edunvalvontajärjestö. Sitten on logistiikkayritysten liitto, joka edustaa niin kuin logistiikkayrityksiä. Ja sitten on Volvo ja sitten on AKT, eli meillä on niin kuin kuljettajapuoli ja työnantajapuoli niin kuin tässä samassa. Ja meidän suurin tavoite on saada nuoret innostumaan kuljetusalasta ja löytämään tulevaisuuden intohimonsa tältä alalta. Että tällä alalla on työtä ja hyviä työpaikkoja ja pääsee nopeasti kiinni työhön ja kelvolliseen palkkaan. Että tämä on meidän missio. Ja sitä tehdään nyt täällä taitajakisoissakin, että meillä on tämmöinen hieno yhteisosasto nyt, että houkutellaan nuoria tänne juttelemaan. Kiitos. Kiitos. Taitaja Plus-kilpailu on erityisen tukea tarvitseville oppilaille oma laji, jossa on huomioitu heidän haasteensa ja että he myös pääsivät kisaan SM-kilpailuista. Että sitä on toi plus siinä lajissa, että ovat erityisoppilaita. Perimmäistä historiaa en tiedä, mutta täällä halutaan tuoda esiin sitä tärkeää työtä, ammattikoulutusta. Niin normilajeissa kuin sitten näillä pluslajeissa, joita halutaan myös tuoda esille, että myös erityisoppilaat voivat osallistua. Ja tämä on oppilaille semmoinen tärkeä näytön paikka esimerkiksi työelämäihmisille, jossa pystyy todentamaan ja näyttämään taitojaan. Siinä mielessä hyvä kilpailu. Tähän Taitaja Plussaan kuuluu ilmeisesti jotain muitakin lajeja kuin tämä kiinteistön huolto. Mitä muita tässä on mukana? No täällä Tampereella niin on liiketalouden puolelta eli asiakaspalvelu ja sitten logistiikan varastohoitajan puolelta on logistiikan laji ja sitten on lajinäytöksenä meidän puutarhatuotannon piste tuolla, jossa ei kilpailla varsinaisesti, mutta esitellään sitä heidän lajiaan. Poikkeaako sitten tällaisen Taitaja Plus-lajin järjestäminen jollakin tapaa tuollaista tavallista Taitaja 2018 lajista? No joo, poikkeaa, koska hehän kilpailee ihan täyspäiväisesti 3 päivää. Ja meillä on ollut perinteisesti 1 päivän kilpailuja, joskus 2, ja nyt on sitä laajennettu ja vaativuutta lisätty. Nyt kilpaillaan 2 päivää ja tehtävässä pitää ottaa huomioon se oppilaiden erityisyys. Ja ei tehdä liian vaikeaa, mutta ei tehdä liian helppoa, että oikeasti osaajat tulee myös sitten sieltä esiin. Oikeastaan se, että jos ajatellaan, että on erityisoppilas, niin tässä pääsee kyllä näkemään myös sen, että kuinka taitavia he ovat tai voivat olla ja pystyvät sellaisiin suorituksiin, joita Matti Meikäläinen, niin kuin moni tässä on ihmetellyt, että ei he osaisi tollaista, että taitavia kavereita ja sitten se, että tässä on toi hermojen hallinta ja jännitys myös mukana, niin pystyvät kuitenkin tämmöisessä tilanteessa toimimaan, vaikka heillä on tiettyjä erityistarpeita. Hei taas ja tämmöinen nopea pujahdus täältä studiosta Nopsa-hankkeen pariin seuraavaksi. Moikka taas kaikille. Bongasin tuossa
hetki sitten tuolta C-hallista asti tällaisen mielenkiintoisen kuuloisen hankkeen kuin Nopsa. Ja nyt mulla on haastattelussa HAMKilta Tuukka Roiha. Tervetuloa. Kiitos. Mistä tässä Nopsa-hankkeessa nyt sitten oikein on kysymys? No käytännössä tavoitteena on se, että opiskelija, joka suorittaa ammattiopistossa tai toisen asteen tutkinnossa, niin ammattikorkeatutkintoon liittyviä opintoja ja opintojensa aikana helpottaa siirtymistä ammattikorkeakouluun. No kuinka kauan tämä on ollut käynnissä tämä hanke? No toista vuotta mennään ja hanke päättyy 2019 kesällä. Ketkä tästä hankkeesta sitten vastaa? No Hämeen ammattikorkeakoulu on päävetäjänä ja sitten mukana on Porvoosta Edupoli, Turusta ammattikorkeakoulua ja opistoa ja Satakunnasta ja Vinnova näitä mukana ja Tredu Tampereelta ja TAMK myös. Osaatko sanoa, mistä se idea tähän projektiin on lähtenyt? No tietysti hallituksella on ollut tavoitteena nopeuttaa opintoja, että siirrytään työelämän palvelukseen ja myöskin se toinen tavoite on ollut se, että saadaan ammattikoulusta tai ammattiopistoista opiskelijoita ammattikorkeakouluun. No, miten tähän asti sitten tämä hanke on sujunut? Minkälaisia kokemuksia on hankkeesta? No itse asiassa aika hyviä kokemuksia, että nyt ollaan niin kuin ammattiopistot ja ammattikorkeakoulut lähentyneet toisiansa, että koska ne on käytännössä ollut vähän eri maailma. Ja nyt niin kuin nähty semmoisia, että mitä yhteisiä etuja on siitä, että me tehdään yhteistyötä keskenään. No mitä niitä etuja on? No opiskelija tietää, että on mahdollisuus päästä helpostikin ammattikorkeakouluun, suorittaa opintoja valmiiksi, eli opintoaika lyhenee ja pääsee tutustumaan, mitä se opiskelu on ammattikorkeakoulussa. Et koska joillakin voi olla kuvitelma, että se on hyvin haastavaa ja hyvin korkeaa se opiskelun taso ja vaativaa. Eli tavoitteena on, että helpotetaan, tehdään se homma ymmärrettäväksi peruskoulun jälkeen, kun valitseekin ammattikoulun tai ammattiopiston. No, oletko kuullut sit ihan opiskelijoiden kokemuksia, jotka on tässä hankkeessa ollut, jotka hyödyntänyt sitä? Kyllä meillä on tuolla taitajakisoissa nyt näytöslajissa mukana yksi Edupolin opiskelija, joka on mukana tässä hankkeessa ihan suoraan. Ja Hämeen ammattikorkeakoulussa on aloittanut nyt kaksi Hyrian opiskelijaa ja toinen on Tavastian opiskelija Hämeenlinnasta, jotka on tässä hankkeessa mukana. Ja he ovat semmoisia koekanineja ja heiltä saadaan niin kuin ajatuksia, että miten tämä menee, onko kehitettävää, mikä on hyvää, mikä on huonoa. Minkälaisia ajatuksia heiltä on toistaiseksi tullut? Mikä on ollut hyvää ja mikä huonoa? No, hyvä on ollut se... Odotetaan hetki. Lähinnä se, että niistä ammattiopiston aikaisista opinnoista on oikeasti hyötyä, kun siirrytään ammattikorkeakouluun. Eli se ammatillinen osaaminen otetaan todellakin huomioon. Ja sitten se, mikä siinä on ehkä vaikeaa, että sitten se tämmöiset matemaattiset aineet, luonnontieteet, englanti, ruotsi, ne on ehkä vähän se kompastuskivi ollut ammattikoululaisilla verrattuna esimerkiksi lukiolaisiin. Onko heitä opiskelijoilta, jotka on osallistunut, niin tullut jotain ideoita, miten sitä voisi helpottaa näiden kompastuskivien suhteen? No nyt kerätään niitä ideoita, ajatuksia ja tuntemuksia, mikä heillä on. Eli tämä projektihan vasta niin kuin käytännössä käynnistynyt nyt tammikuussa niin kuin oikeasti, että se on jalkautettu sinne kouluihin. Eli ensimmäiset opiskelijat on tullut vasta silloin sisälle. Että sitä ennen tätä hanketta on vasta suunniteltu. Aha, eli toisin sanottuna, kun se on 2 vuotta suunnilleen ollut käynnissä, niin siitä on sitten suunnittelua ja valmistelua ollut. Kyllä. Minkälaista se valmistelu oli? Miten tähän valmistauduttiin etukäteen? No siinä piti ammattikoulujen tai ammattiopistojen ja ammattikorkeiden niin kuin näkemyseroja katsella, että mitä ammattikorkeakoulu vaatii opiskelijoilta siirtyessään heidän opiskelijaksi ja mitä ammattikoulut tai opistot sitten opettaa. Eli käy tässä näiden kahden eri koulun tai koulutuksen eroavaisuuksia yhdistämistä. Siinä on semmoisia suuria näkemyseroja ollut. Selvä. Kiitos Tuukka ja sitten mennään taas takaisin studioon. Kiitoksia Annalle sinne messuhallin puolelle ja täällä on jälleen keskustelun aika.
Tänään keskustellaan yrittäjyydestä kilpailulajina. Vieraina on täällä Business College Helsingistä KV-vastaava Taru Toivonen. Hei. Ja, hei. Ja tuomari Reima Venhe. Tervetuloa. Kiitoksia. Kuinka taitajakisat on teidän kohdalta täällä sujuneet? Mitkä tunnelmat? No, tällä hetkellä taitajakisat on sujuneet erinomaisesti. Meillä on kansallisia joukkueita kaiken kaikkiaan paikan päällä 8 ja yksi lukiojoukkue ja myöskin kaksi kansainvälistä joukkuetta Saksasta ja Venäjältä. Ja opiskelijat ovat olleet luonnollisesti huippuosaajia, taitavia, erinomaisia ja erittäin hyvin yrittäjämäisellä otteella toimivia nuoria, joista olemme kaikki tosi ylpeitä. Entäs Reima? Siis aivan loistavasti komppaan Tarua. Pakko kertoa tuossa, kun mulla ei ollut tuota ollenkaan niin oppilaitosta, että mä oon Riveriasta. Joensuusta kyllä Riveria opettaa on. Joo, hyvä täsmennys, kiitos. Mutta siis tosi hienosti mennyt. 3 päivää tiukkoja kisoja, loppupitsaukset tänään. Tervetuloa katsomaan ja kuuntelemaan. Taru, mainitsit, että teillä on tosiaan kansainvälistä tämä kilpailu täällä, niin kuinka tärkeää se oikeastaan yrittäjyydessä on? Kansainvälisyys kaiken kaikkiaan yrittämisessä on kaiken A ja O, ja luonnollisesti me halutaan myöskin meidän suomalaisille tuleville nuorille tuoda tätä yrittäjyyden sanomaa esille, ja ennen kaikkea kaikille ammattialoille yrittäjyys on mahdollisuus. Se takaa meille paljon uusia kansainvälisiä tilanteita ja myös työllistää meidän tulevaisuuden niin huippuosaajia kuin muitakin nuoria. Yrittäjyydessä lain, kun kilpaillaan täällä, niin sehän voi olla ihan mitä vaan. Kertokaa hieman, että mitä täällä tänä vuonna esimerkiksi on ollut? No siis peruslähtökohta on siinä, että vaaditaan liikeidea johonkin annettuun toimintaympäristöön, mutta sitten meillä on tämmöisiä pikataipaleita, mitkä oikeasti voi olla ihan mitä vaan. Ja nyt meillä on eilen, oltiin Tuulin saunalla ja siellä omistaja esitteli tilat. Sitten tehtäväksi annettiin, että 1,5 tuntia aikaa suunnitella, kuvata, näytellä ja sitä editoida sit esittelyvideo englanniksi, minuutin pituinen. Niin editointi ei kuulu tähän 1,5 tuntiin? No ei siihen, joo. Siihen annettiin tunti. Mutta siis aivan loistavia. Ne on jostain netistä nähtävissä edelleen. Mutta siinä ajassa niin kun, siellä käytiin suihkussa ja oikeasti saunassa. Mutta ne voi olla ihan mitä vaan. Ja tämän lisäksi me ollaan lanseerattu yrittäjyyslajiin nimenomaan opiskelijalähtöinen uusi tehtävä, jossa pohjana käytetään Business Model Canvas-mallia, joka on hyvin semmoinen dynaaminen malli liiketoimintasuunnitelmaa ajateltaessa. Ja myöskin nämä kaikki, mitä Reima mainitsi, niin meidän uudet toimeksiannot niin Tullin saunalla kuin Särkäniemessäkin kuvastaa meidän lajin luonnetta, että vaikka me välillä lähdetään vähän sinne yrityksiin landataan, niin me sitten myöskin osataan ottaa huomioon yleisö erilaisilla pienillä yrittäjämäisillä teoilla tuolla lajialueella, kuten tänään vedettiin oikein kunnon aamujumpat. Ja ihan varmasti aamujumpat on hyviä pitää semmoisia pieniä taukoja, niin vähän saa sitä verenkiertoa liikkeelle ja aktivoituu paremmin, ajattelua ja ajatus kulkee paremmin. Juuri näin. Juuri näin, se on ehdottomasti. Kuitenkin se on siis paljon on sitä istumista ja ajatustyötä ja koneella ja padilla ja puhelimella tehdään. Siinä pitää nyt taukoja muistaa pitää. Kannustetaanko siihen nykyään enemmän, että tekee näitä taukojuttuja? Kyllä, eli työkyky ja yleensäkin työkykyyn kaikki liittyvät tekijät, niin kaikissa yrityksissä aletaan nimenomaan panostamaan siihen ihmisten työkykyyn ja terveellisiin niin työilmapiiriin kuin muutenkin työkykyyn liittyviin asioihin. Niin se voi olla kyllä aikamoinen rasite, jos kumarassa istuu koneen äärellä pitkin päivää. Kyllä, juuri näin. Täällä on viimeisen 3 päivän aikana ollut todella kuumat ilmat. Onko tämä kuumuus jotenkin vaikuttanut teidän kilpailijoihin ja niiden suorituksiin? No sanotaan näin, että huippuosaaja toimii kelillä kuin kelillä. Elikkä meidän nuoret, heitä on ohjeistettu siihen, että he syövät terveellisesti, liikkuvat ja myöskin pitävät koko kilpailusuorituksen ajan niin sanotun steady state-tilan pystyssä, eli sitä energiaa, sitä välipalaa, terveellistä välipalaa nautitaan jatkuvasti.
Oh, ja meidän lajissa on sikäli hyvä, että siellä ei mitään tiettyä asua. Sitten on shortsit päällä, kun on tarpeeksi kuuma. Niin ei tosiaan tarvitse edustaa missään tietyssä uniformussa tai niin kuin meidän tuossa Flexin takana on niin, näitä automaalareita haalarissa. Mutta siis onhan tuossa nyt se joukkue, kun tuo on joukkuelaji, siinä on 3 henkilöä. Niin se, että he on niin kuin samanlaisissa asuissa, niin kyllähän se on näyttävämpi kuin että kaikki olisi joka päivä ihan missä sattuu. Ja kun heillä on esityksiä, niin se on oikeasti hienomman näköistä. Et kyllä siellä on pitkähiäiset paidat ja ne on vähän kironnut, että olisi T-paita pitänyt ehkä sittenkin ottaa. Ja ennen kaikkea nimenomaan nämä joukkueasut, eli paidat, yhtenäiset paidat kuvastaa sitä meidän joukkueella ja tiimihenkisyyttä. Ja meilläkin meidän uusi brändäys, koulun brändäys nimenomaan, Business Codes Helsinki, uudet paidat päällä siellä, niin onhan se näyttävän näköistä, kun kaikilla eri oppilaitoksilla on omat paidat ja omat tiimit siellä, niin se luo sellaista hyvää fiilistä tähän lajiin. Ja se yhteishenki just, ja sehän ero on niin kuin kaikista muista lajeista, että meillä on 3-henkiset tiimit. Että jos täällä on muissa lajeissa on 8 tai sitten onko täällä joku pari lajia, mutta meillä on 3, että se on niin kuin paljon enemmän porukkaa oikeastaan noissa. Ja kaikkein suurin laji kaikista näistä ammattilajeista, mitä täällä kilpailuissa tänään on, niin yrittäjyyslaji on kaikkein määrällisesti kaikkein suurin. Määrällisesti tarkoitat? Nimenomaan, että osallistujia semifinaalikilpailuissa, jotka yrittivät päästä tänne sitten finaalikilpailuihin, niin oli eniten koko Suomessa. Eli semifinalisteja oli eniten. Mutta siinä varmaan myös näkyy se yrittäjyyden laajuus. Piti kysyä siitä yhtenäisyydestä tai yhtenäisestä pukeutumisesta, että onko se tuomarin silmän alla? Kyllä siinä siis nyt varsinkin esityksissä, jotka on tänään iltapäivästä, niin kyllä siinä se yhtenäisyyttä ja joukkue, tiimihenkeä, ne on arviointikriteereissä myös. Ja tavallaan niissä presentaatiotilanteissa, niin joo, silloin katsotaan tarkemmin. Kyllä se vaikuttaa siihen. Kyllä se näyttää vaan paremmalta kuin yhtenäiset asiat. Kun näyttää nyt siltä, että yrittäjyys on kilpailulajina, se voi olla ihan mitä vaan, niin miten tähän lajiin pystyy harjoittelemaan? No ensinnäkin meillä on 2 eri osa-aluetta, miten me nähdään näissä kilpailuissa yrittäjyys. Yrittäjyys on omana lajinaan, jossa käytetään siis Business Model Canvasia. Rakennetaan, nuoret rakentaa annetuista ohjeista luovan liikeidean, joka havainnollistetaan Business Model Canvasiin. Ja tämän lisäksi meillä on pikataipaleita. Sen lisäksi yrittäjyys on lanseerattu yhdeksi kokonaiseksi alueeksi kaikkiin lajeihin. Ja yrittäjyys pitää näkyä jollain tavalla kilpailutehtävissä joka ikisessä lajissa. Eli nämä 2 asiaa eritellään erikseen. Kuinka se sitten ihan konkreettisesti näkyy? Hyvin helposti näkee sen, että toimeksiannossa saattaa olla nimenomaan sitä yrittäjämäistä sisäisen yrittäjän otetta, eli proaktiivisuutta, kehitetään, luodaan jotain aivan uutta. Entäs teidän puolella? Siis nimenomaan toi, että ongelmanratkaisukyky, että se on tietyllä tavalla niin kuin sisäsyntystäkin, mutta kyllä sitä pystyy, että semmoinen rohkeus, että kun joku asia ei suju tai jotain, niin sitten saa soittaa jonnekin. Voi soittaa vaikka Suomen presidentille ja kysyä. Joo, ihan oikeasti, niin kuin tuolla ne soittelee ja kysyy, että miten tämä olisi. Et semmoinen ei saa pelätä. Pitää olla rohkea. Vielä lyhyesti molemmilta vastaukset. Millaisia ominaisuuksia yrittäjiltä tarvitaan? Nopeaa reaktiokykyä, nimenomaan hyvää työkykyä, loistavaa ongelmanratkaisutaitoja ja ennen kaikkea rohkeutta yrittää, luovia ratkaisuja ja innostaa, kannustaa muita mukaan uusien ideoiden äärelle. Reimo vielä. No siis mä pomppaan nyt. Oli niin loistava. Tyhjentävä vastaus. Oli ytimekäs. Kiitoksia paljon Reimo, kiitoksia paljon Johanna. Taru. Anteeksi. Ei mitään. Luonnollista. Luonnollista, ja me mennään luonnollisesti myös eteenpäin, sillä katsotaan vähän metsäkoneen toimintaa. Kiitos. Tervetuloa vaan kaikille. Ollaan tällä hetkellä täällä metsäkoneen käytön osastolla C-hallissa Tampereen messu- ja urheilukeskuksessa. Tässä me ollaan haastattelussa Janne Ruokonen,
tosiaan tuomari metsäkoneen käytöstä, eikö näin? Kyllä. Ihan ensimmäisenä haluaisin tietää, että mitä kilpailijat tekevät juuri nyt? Tässä osiossa mitataan simulaattorilla metsäkoneen käytön osaamista. Ja simulaattori pisteyttää sen suorituksen. Se on jopa tarkempi kuin ihmissilmä. Siinä kilpailija kaataa ensin puita, suorittaa päätehakkuuta ja säästää siinä säästöpuuryhmän sekä muutenkin tekee laadukkaasti omaa työtään, niin kuin ammatissa kuuluu. Sen jälkeen kilpailija pitää 10 minuutin tauon ja jatkaa ajokoneella ja ajaa ne omat tekemänsä puut siitä pois. Kauanko tällainen suoritus kestää? Kilpailusuoritus hakkuutehtävän osalla kestää ensin 40 minuuttia, jonka jälkeen tosiaan pidetään 10 minuutin tauko. Ja sitten vaihdetaan kuormatraktoritehtävään ja se kestää 30 minuuttia. Ja yhteistulos ratkaisee. Mitä tarkkailet yleisesti suorituksessa? Tarkkailen sitä, tosiaan simulaattori tarkkailee, on monia asioita, mutta minä tarkkailen sitä yleistä laatua ja semmoisia työturvallisuussäännöksiä ja muutenkin, että se homma pelittää. Mikä on metsäkoneen käytössä finaalitehtävänä? Simulaattoritehtävässä on päätehakkuun suorittaminen ja sitten kuormatraktoriosiossa niin puiden ajaminen, eli puutavaran lähikuljetus tien varteen. Mikä tämmöisessä tehtävässä on vaikeaa? Vaikeaa on ehkä se keskittyminen siihen, koska simulaattorilla tekeminen on hieman vaikeampaa mitä oikealla koneella. Niin se vaatii todella tarkkaa keskittymistä ja se näkeminen on hieman haastavampaa kuin oikeasta koneesta, niin se hahmottaminen ja muu semmoinen suorittaminen, niin siinä mitataan todellista osaamista ja käden ja silmän välistä tarkkuutta vaatii kyllä todella kovaa tuo. Mitä voittajasuorituksesta yleisesti vaaditaan? Rauhallisuutta ja laadukasta tekemistä. On tässä jo useampia suorituksia nähnyt ja se rauhallisuus ja rauhallinen tekeminen on se avainsana tässä. Entäpä sitten, mitkä ovat valmistautuneiden työllisyysnäkymät? Todella hyvät. Täälläkin niin ammattikuljettajia, kaikki ketä täällä on finaalissa, ovat niin kuin ihan kiitettävä osaamisen tasolla. Niin nämä kaverit tahtoo olla semmoisia, että ne vievät meiltä jo toisen vuoden aikaa koulusta sinne työelämän pariin. Ja sitten ne kyllä työelämässä yleensä suorittaa opinnot loppuun. Että todella hyvä työllisyystilanne. Erottuvatko kilpailussa jyvät akanoista? Ei varsinaisesti enää. Täällä on todella kovaa tasosta porukkaa. Eli kyllä täällä voitosta kamppaillaan kyllä ihan tasavertaisesti ja varsin kiivaasti ja tiukasti. Että täällä on kyllä erittäin hyviä ammattilaisia. Miten juuri te päädyitte tuomareksi? No, minulla on noista simulaattoreista hyvin vahva osaaminen ja tausta, että olen niiden kanssa pelannut jo oikeastaan 15 vuotta, niin tiedän niistä jonkun verran tässä, uskaltaisin väittää. Että. Millaista kisaa te odotatte? Tiukkaa ja tasasta. Entä mitä on sitten haastavinta tässä tuomaroinnissa? Koitetaan olla mahdollisimman tasapuolisia kaikille, että se on se avain siinä, että ollaan kaikille tasapuolisia. Ihan viimeisenä jotain yleistä sanomista vielä kilpailijoille. Hyvin se menee, kun rauhassa tekee. Kiitoksia paljon haastattelusta. Kiitos. Ja sitten meillä onkin haastattelussa metsäkoneen käytöstä laji vastaava Juha Korva. Tervetuloa haastatteluun, Juha. Kiitos. Ihan ensimmäiseksi moni varmaan haluaa tietää, että mitä lajivastaava oikein tekee? No, lajivastaavan tehtävä on lähinnä niin kuin organisoida tätä kilpailun pyörittämistä. Eli ensin tiukkaa suunnittelua jo vuotta ennen kuin tätä lähdetään niin kuin tätä kisaa pitämään. Siihen kuuluu monenlaista suunnittelua, järjestelyä ja sitten täällä käytännön toiminnassa niin lähinnä organisoida ja pyörittää, että kaikki toiminnot sujuisi mahdollisimman mutkattomasti.
pystyn auttamaan tuomareita ja toimijoita niin, että kaikki asiat sitten menisi eteenpäin sujuvasti. Miten lajivastaavat valitaan tehtäviin? No, lajivastaavat varmaan valitaan tällä kokemuksella tässäkin hommassa. Eli mä olen ollut tuomarina niin kauan kuin metsäkonealalla on taito- ja kilpailuja pidetty. Eli siitä asti nyt ihan vuosilukua en muista, mutta varmaan 2000 vuoden alussa ja olin lajivastaavana jo 2006 silloin, kun täällä Tampereella oli ensimmäisen kerran taito- ja kilpailut ja meidän laji oli näytöslajina. Että tämä on se valinta ollut sitten tässä ja esimiehet on sitten suositelleet, että ottaisitko hoitaakseni tämmöisen tehtävän. Mitä lajeja on viimeisen 30 vuoden aikana jäänyt pois? No, meiltä ei oikeastaan metsäkoneen käytössä jäänyt pois. Muuttunut on kyllä huomattavasti. Kun laji on teknistynyt, niin tämä tietotekniikkapuoli ja ohjelmointipuolet ja kaikki tämmöiset vihanetsinnät tuolla tekniikan aiheessa, niin ne on muuttunut aika paljon. Mutta muuten ollaan kehitetty tätä lajia lähinnä hyvinkin tarkkaan ajatellen sitä, mitä taitoja ammattissa tarvitaan oikeassa elämässä ja niihin painotettu kovasti sitä asiaa. Eli juuri niin kuin Jannekin tuossa kertoi, tarkkaavaisuutta, tunnollisuutta, tehokkuutta, mutta pitää olla hyvä, todella silti huolellinen. Onko nykytekniikka jollakin lailla sitten muuttanut lajeja? No, sillä tavalla, että ohjelmointia ja se tietokoneen hallintaa siellä koneen sisällä, niin sitä on niin kuin painotettu niiltä osin, kun sitä tarvitaan käytännössä sitten osat. Entäpä mitä uutta on tullut mukaan? No, esimerkiksi viimeisiä uusia, mitä meillä on tullut, niin puutavaran määrän määritteleminen on vaakalla, vaakakoneella. Eli meillä on nyt tehtävää lajina toista vuotta. Metsäkoneen laitteissa on vaaka, jolla punnitaan puutavaraa. Ja tässä kilpailutehtävässä opiskelija tai kilpailija niin joutuu kalibroimaan, ohjelmoimaan sen laitteen ja tekemään siihen määrätyt laiset sellaiset huolot, mitä pitää metsäkoneen kuljettajan pystyä tämmöistä puutavaravaakakoneessa hallitsemaan. Tämä on niin viimeinen uusi lisää tässä hommassa. Millä lailla te näette lajin tulevaisuuden? Kokonaisuudessaan niin todellakin hyvänä, eli niin kuin ollaan nähty, että puunkorjuuta ja isoja tehtaita on rakennettu lisää, niin Kiivasta on tuo puunkorjuu tuolla maakunnassa ja tuolla, niin kyllä kuskeista on pulaa ja etenkin todellakin hyvistä ja hyvin asennoituvista kuskeista, niin niitä on kysyntää on kyllä, että kyllä tulevaisuus pitäisi olla aivan hyvä. Millainen merkitys sitten taitajalla on alallesi? No, ne, jotka tietää, ja mä olen yrittänyt paljon tuonne maakuntaan sanoakin työnantajille edille, että täällä on kisoja, että tulisivat näkemään, kuinka hyviä nämä nuoret on. Eli saada arvostamaan, että todella täällä kaverit ja nämä kilpailijat on panostaneet tähän hommaan. Ja ne, jotka sen tietää, niin aivan varma, että kaikki, jotka taitajissa on ollut mukana, vaikka ei olisi voittanutkaan, niin on kysyttyjä kuskia tuonne maailmalle. Millaista yhteistyötä lajivastaava sitten tekee tuomariston tai vaikkapa kilpailijan kanssa? Lajivastaava tuomariston kanssa, eli ollaan suunniteltu nämä tehtävät. Eli nämä tuomariston tuomari eri tehtäväalueilla on jaettu niitä, siellä on vastaava tuomari ja sen kanssa ollaan suunniteltu ne tehtävät, että miten se niin kuin lähdetään käytännössä toteuttaa. Et se on lähinnä nyt se suurin yhteistyö, mitä me tehdään. Entä miten tämä finaalitehtävä sitten mittaa osallistujien ammattitaidon? Se mittaa sillä määrällä että laadulla. Se on ne niin kuin ensimmäiset lähtökohdat, että työelämässä ja oikeassa elämässä vaaditaan kyllä määrää, mutta pitää olla ehdottomasti myös laatua ja työturvallisuutta. Työturvallisuutta panostetaan todellakin paljon ja sitä koneen käsittelytaitoa, että ne koneet ei tulevat kestämään siellä sen kuljettajan käsissä ja tulevat toimimaan ja osaavat pitää ne kunnossa. Niin nämä on niitä perusasioita, mitä pitää osata.